kaikille! Tänään jatkuu kohti kuuluisuutta Let's Play. Kattokaa meidän paljon meillä on niinku raa. Meillä on 6700. Mä oon pelannut tässä nyt pari päivää, tai no itse asiassa eilisen päivän, koska meillä siis alkaa huomenna keskiviikkona kello 9 arvokkuus- ja säädöllisyyskeikka. Keikan keskipalkkio 4 000, joka on erittäin siistiä. Mä en voi odottaa, itse kun me ei voida vielä katsoa mitään faniposteja tai semmosia. Ai niin, ja sitten täällä, siis mun täytyy kehittää tämmösiä juttuja. Eli kehitä ystävyyttä näyttelijä kollegoiden kanssa. Eli mä kutsuin ne tänne, ja sitten yksi kollega, se vaan niinku meni kaataa mun roskikseni. Ja näköjään meidän nää myös sitruunoita. Tai itse asiassa laitetaan myy kaikki. Meidän sitruunat on kasvanut. Nice, voidaan myydä ne, saadaan siitäkin vähän lisää rahaa. Meidän tarvii vielä vähän aikaa kehittää korismoa ja näköjään ihan mieliala on itse varma, eli mennään sitten itse varmana sinne. Come on. Mennään itse varmana sinne arvokkuus- ja säädöllisyyskeikalle. Tämä on jotenkin tosi hauskaa, koska mä en ole siis seurannut kenenkään Let's Playtä, kenenkään ulkomaalaisten niin kuin Simsistä niin kuin tästä ollenkaan. Niin mä en yhtään tiedä, että mitä tulee tapahtuu näissä kaikissa seuraavissa jutuissa. Aina mun oin kertoa teille, voi ei, meillä tapahtui tämmönen juttu. Eli tässä nyt nämä tyypit oli käymässä täällä ja tälleen, mutta siis koe-esiintyminen, päästiin silloin siihen koe-esiintymiseen, mä sen skippasin teille kokonaan. Ja Amelia menetti sopimuksen rytmiryhmälevyyhtiön kanssa, mutta se ei haittaa, koska nyt tuotetaan uusi kappale. Laitetaan vaikka Uupella, ja mä oon niin varma, että siitä tulee hyvä kappale, ja me lähetetään se jollekin levyyhtiölle, ja katsotaan, lähetetään se jollekin tosi hyvälle. Ja tää on ihan uutta musiikkia nyt kyllä. Ihan uutta musaa. Hyvä Amelie. Mä sanoisin viime jaksossa varmaan 2 kertaa tätä lotaksille. Olet Amelie. Joku kyllä sanoi, että sano sitä Amex. Tai Aim. Aim. Ame. Amelie. En mä tiedä. Kyllä mä oon nyt vähän tottunut sanoa Amelie, joten en mä tiedä. Ei silleen haittaa sanoa. Chobi, chobi, chobi. Hyvää musiikkia. Eiköhän se nyt olisi hyvä. Eli haaleaa ja viileää, haaleaa ja viileää ja laitan tälle haaleaa, viileää ja hedelmäkoreja. Oho, noin. Haaleaa, viileää ja hedelmäkoreja. Noni, nyt lähetetään Mitäs niitä nyt edes pystyi niinku lähettää? Mä en enää muista. Tää on nyt tää meidän. Lähetä kopio levyyhtiölle. Lähetetään nyt, hei kuulkaa. Katsotaan. Se on aika korkea-arvoinen, joten no, katsotaan. Jos me saatais, niin kun se on korkeatavoitteinen levyyhtiö, mutta katsotaan. Ja julkaistaan kans toi biisi nytten tonne nettiin. Ehkä joku toinen levyyhtiö voisi kiinnostua meistä. Ja sitten kyllä. Sitten katsotaan täältä. Säädä valoja. Ei noita itse asiassa tarvii. Itse asiassa me ostetaan meille se drone, koska joku sanoi, että jos sä ostat drone ja striimaat sillä, sä saat ihan sikan seuraajia. Löytyykö se, jos tänne kirjoittaa vaan drone? Ei. Okei, mistäs mä löydän sen? Ei mitään hajua. Mä en tiedä, oliko näitä muita kuin tämä. Eikö itse asiassa pakko striimata kaikki? Joo. Huippuluokan. Tää on niinku kai kuvaa, striimaa ja seuraa sua ympäriinsä, mutta sitten tää maksaa enemmän, joten me otetaan tää ja me otetaan tää pinkkinä. Oh my god, tää on iso. Okei, siis toi maksoi yli 1 000. Joo, okei. Kuvaa naapurusta. Oh my god. Ala kuvata Simiä. Mä voin niinku laittaa, joo, meppäs kuvaamaan Lukas-tyyppiä. Eiks mä voin laittaa, että se kuvaa meit? Aloita kuvaus. Niin, se on kuvaus. Seuraatko se sua? Oi, seuraamassa. Kui siisti. Okei, lopeta kuvaus. Tallennettu video, joo. Se ei tarvi nimeä. Mutta aloita striimi. Tästä tulee kuuluisuutta. No niin, nyt tulee Amelian ensimmäinen striimi. Ok. Se on varmaan. Okei, eli sä et voi periaatteessa niinku. Sä voit vaan. Mitä me nyt tehdään? Tuotetaan vaikka kappale. Taskulaskin rock.
Eli nyt kaikki kattoo, kun me striimataan samaan aikaan. Me ei jutella kenenkäänkaan, mut me niin kun tuotetaan vähän musiikkia. Tää on tätä huonoa biisiä. No, joo. Erittäin hyvää. 150 uutta seuraajaa, oh my god, joo. Kirjaimellisesti uusia. Tuota uusi kappale. Mä haluun toisen. Mikä on luuling? Luuling. Noni. Mun pitäis käydä suihkuus, mut mä en voi striimaa ja mennä suihkuun samaan aikaan. Onks tää joku uusi? Tosta kuuluu ihan hirveä ääni tosta kopterista. Onks tää uusi? Taitaa olla. Hyvä Amelie! Ei mitenkään ihmeellinen. Taas 150 uutta seuraajaa, oh my god! Polta kappale. Ajetaan me hedelmäkorilla, se on parempi. Hedelmäkorilla. Mä en jaksa laittaa tuohon avainsanoihin jotain juttuja, joten se on ihan hyvä. Ja sitten me lähetetään se kopiolevyyhtiölle. Laitetaan musamuusalle myös. Okei, viakkain, okei. Eli siis, no, musta tuntuu, että se ei halua, koska toi oli aika huono toi kyllä, mutta tota. Okei, sit voitais mennä vaikka tänne. Lähetetään, vastataan kommentteihin. Tässä sama aikaa, kun me striimataan. Mä en kestä tuota palloa. Toi on ihan sairaan outo. Mitäkö sit kuuluu noin kova ääni jotenkin? 150 uutta seuraajaa, oh my god. Hypätä seuraavaa videota. Pitäisikö meidän, ai niin, mä oon kuvannut noita videoita. Mutta tota, meidän pitää editoida näitä. Eli siis meillä on tämmösiä täällä, eli tota, lisää siirtymiä. Mitä sä nyt teet? 180 uutta seuraajaa. Joo. Kuinka kauan toi kopteri striimaa meitä jo koko ajan? Pakko striimata, kaikki pitää ladata, koska sen akku on tyhjä. Voi ei! Oota. Vai meneekö sinne tonne takas? Okei. Okay. Se vaan menee maahan. Pitäis mun painaa täältä, että se lataa sitä vai? Siirrä videot katseen. Ai mä voin siirtää, mä voin kuvata tosta videoita ja sit mä voin niinku esimerkiksi yhdistellä, tossa oli niinku, että yhdistele videoita ja kaikkee. Energinen vlogi. Me kuvataan nyt energinen vlogi. Mikäs toi oli toi? Saatiin toi tehtävä tehty. Tää kehittää karismaa tässä, kun tää kuvaa tätä. Okei. Okay. Meidän täytyy mennä ihan kohta nukkumaan. Tai itse ei tarviikaan. Suihkuun ainakin, ja vaikka torkkuun vähäksi aikaa, mutta tota. Mä nyt annan tän kuvata tän videon. Hei, nyt jos soittaa joku Toni. Olen levyyhtiössä Maxis musiikin tuottaja. Tykästyimme kappaleeseen. Oh my god, joo! Tää oli joku ihan sikoa hyvä. Amelia teki sopimuksen levyyhtiön kanssa. Sopimuksen ajan hän saa royalty bonuksen. Hän pitää julkaista kappaleita säännöllisesti saadakseen parhaat tuotot. Oh my god. Siis toi taisi olla tosi hyvä. Kuvaappa se nyt vlogi vähän äkkiä, koska mä haluan nyt tuota uusi kappale. Laitetaan nyt uudestaan uudella, koska toi oli hyvä. Toi oli hyvä kuulosta musiikkia. Mitäs täällä tapahtuu? Mä en tiedä kuuluuko toi videolle, mutta mun rakas kissani Mimosa, meillä on siis toinenkin kissa, jos et sitä ole tiennyt. Mä en jaksa nyt muokata tota nimeä mitenkään, mutta siis hän tiputti saunalauteilta vesikipon maahan. Miksi toi haisee polta? Mut joo, tiputti vesikipon lattialle, se meni ihan pirstaleiksi, niin tota, joo. Se siitä hienosta vesikiposta sitten, mutta tota, joo. Piti siivota ja imuroida sen takia, piti vielä leikata toi video, mutta tota, mihinköhän me nyt jäätiin? Okei, me tehdään tätä biisiä sinne levyyhteen, mutta tää on samankuulainen biisi kuin toinen. No ei se mitään. Kun hedelmäkorit itkevät on meidän biisin nimi. Eli kun hedelmäkorit itkevät. Mä en jaksa laittanut hashtagia, mutta ne on ihan hyviä. Okei, sit me tehdään, okei, ehkä mä käydään nyt äkkiä pikasuihkussa. Sit laitetaan tää striimaamaan meitä. Mut ei vielä. Ei striimi päälle. Ja sit mennään tota. Mennään vaan harjaamaan hampaita. Toi tulee tänne kohta. Vedetään vessa, niin kaikki näkee, että me vedetään vessa. Me voitais testata tämmönen nukkumistriimi. Eli me mennään nyt nukkumaan. Vähäksi aikaa. Se ei halua kuvata mua, kun mä nukun. Aika surullista. Kuvaaks se mua nyt sit heti, kun mä nousen? Ei.
Okei, aloita striimi. Mä luulisin, että se olisi just hyvää. Voi striimaa, kun nukkuu. No niin, hedelmäsalaattia. No niin, tänään meillä on aamupäiväksi hedelmäsalaattia. Ja sitten kun me tullaan sieltä paikasta, niin voitaisiin vähän tätä meidän taloa vähän alkaa niin kuin laittaa vähän. Kun me ollaan kuitenkin julkiksi kohta, niin meidän täytyy vähän saada meidän kämppää enemmän hienommaksi. Ja silleen, että sitten jos tulee paparazzeja ja kaikkia semmosia, niin saadaan sitten tätä hienommasta, tämä keittiökin on vähän tämmönen. Meillä on 1500 seuraajaa. No niin. Tälleen joo, tulee pikkusen enemmän seuraajia. Kun sä teet jonkun Instagram-postauksessa saat joku 20 tai 25 seuraajaa tai jotain tommoista. Joten tämähän on erittäin hyvä. Tuolla on joku tyyppi. Mitä haluat? Kuka olet? Hän on todesta otettava tulokas. Okei, cool. Mut me ollaan enemmän todesta otettavia. Vaitsi, että mikä meillä edes luki tuossa meidän nimessä? Me ollaan nouseva tähti. Jaa, okei. Cool. Mitä näet? Eikö niin, mulla ei ole nyt julkisuuspisteitä, kun mä oon käyttänyt niitä. Mä olin silleen, että mulla ei ole julkisuuspisteitä, mutta siis olihan mulla niitä, mutta mä oon vaan käyttänyt ne. No niin, mä en kestä, miten tälle voi olla seuraajia, että sä et niinku edes puhuu. Mäkin voisin vaan striimaa niinku mun peruspäivää, mä en niinku vastaisi teille mitään, että voi sitten vaan katsoa, ja mä saisin puolen tunnin välein 150 uutta seuraajaa. Se olisi aika cooli. Me muuten syödään hedelmäsalaattia hedelmäkorin edessä. Hyvää hedelmäsalaattia. Ai niin, mä haluan muuten sanoa, kiitos ihan sikana, on tullut uusia sponsoreita. Kiitos vanhoille ja uusille sponsoreille, eli kanavan jäsenille. Oikeesti tosi ihanaa, että olette päätyneet Neddiskuadiin, tuli mieleen tästä hedelmäkorista, koska ne sponsori-emotet tai ne jutut on tuommoisia hedelmäkoreja. Mut siis tuli mieleen kiittää teitä, koska en ole vielä ollenkaan ehtinyt jutustella kaikkien sponsoreiden kanssa, jotka on nyt vasta liittyneet, niin kiitos ihan sikana. Ja tälleen mä julkaisen joulukalenteri tai siis adventtikalenterivideot etukäteen noille sponsoreille, että mä julkaisen ne tyyliin silleen niinku edellisenä päivänä tai edellisiltana yleensä tai silleen, niin kuin viimeksi julkaisin. Ja sitten yleensä mä julkaisin just niin kuin jotain videoita etukäteen sponsoreille, eli jos kiinnostaa tukea mun kanavaa ja samalla nähdä vähän ennakkoon noita kaikkia videoita, niin kannattaa ottaa tuolta kuvauksesta toi linkki haltuun, koska sieltä näkee mitä kaikki juttuja siitä tulee ja tälleen, mutta joo. Me pois, mä menen vessaan. Kiva lopettaa striimi tälleen silleen. Joo, mä lopetan striimin nyt ja mä käyn tässä pissalla. Joo. Okei, elikkä. Arvokkuussäädöllys. Pitäisikö meidän vaikka harjoitella näyttelemistä? Mikäs meidän näyttelytaitotasomme on tällä hetkellä? Ai niin, mä en lähettänyt, eiks me saatu sitä biisiä valmiiksi? Mä häiritsen, kun nää kaikki on täällä. Voinko mä voin myydä näitä? Mä en halua, että mulla on näitä biisejä täällä. Yksi Simoleoni. Sata. Miten näistä joistain saa niin paljon? Noin varmaan jotain keskeeräsiä. Tai jotain. Työpäivä alkaa kohta. Älä välitä musta, mä vaan myyn sun näitä levyjä. Meillä on 6 000. Me saadaan ihan sairaasti rahaa tästä oikeesti. Tää on niin kivaa. Noin. Kopteri jäi nyt tänne. Päivitys. Asenna teräväpiirto. Oi oi. Lisää litiumakku. Vaihda luotettaviin komponentteihin. Okei. Hei, laitetaan toi kuvaan naapurustoon. Mä haluan nähdä, mitä tapahtuu. Mene kuvaan naapurustoon. Me voidaan harjoitella tässä samalla. Mitä toi tekee? Seurataan tätä. Toivottavasti me lähdetään sen näyttelemään, niin sitten tää kopterikamera vaan jää tänne jonnekin. Mutta okei, se vaan niinku menee täällä. Se on silleen heippa. Mä luulen, että se olisi mennyt tuonne niin kuin taivaaseen, tiettekö, että niin kuin drone menee yleensä tuonne yläilmoihin, mutta hän menee nyt tuonne, kuinka kohan kauan se sitten on tuolla. Otetaan se pois, koska meidän täytyy ihan just lähteä. Tuleeko se takaisin? Oh no! Missä meidän kopteri? Se on tuolla! Pysähdy! Haloo! Voi ei. Liiti. Kopteri kääntyi vasta nyt. Toivottavasti se on siellä koton, koska toi oli kallis. Toivotaan, että se on siellä koton. Okei, eli saavuimme paikalle. Valmistele hiukset ja meikki. Simstagram-tarina, joten me voidaan tehdä se tässä nyt suoraan.
eli Simstagram tarina. Sitten hiukset ja meikki, hetkonen, niin joo, oh my god. Tää vasta on siisti. Täällä on ihan sairaasti näitä kohtausjuttuja. Oh my god, okei. Okay. Okei, okay. Meillä on 1981 seuraajaa, kohta meillä on 2000 seuraajaa. Okei, okay, mennään laittamaan hiukset eka. Mä oon aika varma, että meillä tulee se korkea kampaus. Ja en mä tiedä, ehkä, mä veikkasin, että ehkä joku shokkivärikin saattaisi tulla hiuksiin, mutta en mä tiedä. Katsotaan. Eli nytten tulemme stylattavaksi. Tää on erittäin mielenkiintoista. Apua! Hei Amelia, kuuluuko? Kamusi mainostoimista terve. Meillä olisi vaikuttajan homma, joka olisi täydellä. Ei, tää on tää. Ja lähettää sen katsojen keräjä videoasemalla. Okei! Eli siis, totta. Mä en muuten viimeksi lähettänyt mitään videoa, niin kun meillä tuli se juttu, mutta okei. Okei, kuvataan tommonen video, yritetään muistaa. No, katsotaan nyt, kun hän sai täällä meikin valmiiksi. Hiukan huulipunaa, saatiin nyt jotain rahaa. Mitä te teette täällä? Mä oon niin julkimo, että mä tarvin taustajoukkoja täällä. Saatiin siis näitä tekijänoikeusmaksuja. 7800 meillä on jo rahaa. Ihan sairaasti. Mä olin silleen niinku, että noi huoneiden teemat ei ehkä ihan sovi tähän hiustyyliin. Mut kiva, että sä niinku värjäät mun hiukset. Sit oot silleen, oho. No niin, katsotaan. Simsala, mimmoset hiukset. Mä en tykkää näistä hiuksista. Onks mun pakko? Okay. Sitten pukeudun rooliasuun. Mä en tykkää yhtään näistä hiuksista jotenkin. Tää näyttää jotenkin niin tyhmältä. Tää näyttää sivusta päin ihan ok, mut sit kun tän hiusten värikin muuttuu, niin... Mun mielestä se tummempi ruske on parempi näillä simeillä, mutta tota... No joo... Nää selvästi haluu... Nää kaikilla pitää olla kikkuroita. Tai okei, tuolla on noita rastajuttuja tai tommosia. Okei, tommonen asu. Okei, kehu simiä kuvauspaikalla. Voinko mä kehu ihan ketä vaan? Ehkä mä menen... Mennään tänne. Onks tän vastanäyttelijä? Okei, iloinen esittely. Tuuppa sanoa sille moi. Vai voinko mä kehu sua? Okei, älä mene sano sille mitään. Eiku se tulee tänne. Ystävällinen. Kehu asua. Voinko mä niinku kehu asua? Sulla on muuten hienot vaatteet. Sulla on joka päivä samat vaatteet. Ai niin, on mullakin. Okei, nice. Tää mekko on muuten ihana tossa takaa. Nyt me saatiin toi tehty. Nyt meidän pitää vaan harjoitella näyttelemistä. Me voidaan tehdä se täällä. Onks tää niinku... Tää on meidän vastanäyttelijä. Toi hatto on aika cool. Okei, no niin. Katsotaanpas. Joo. Hei! Sä vaan juttelet sen kanssa, harjoittelepas nyt. Eli meillä loppuu 6:00 duunit, meillä on tässä vielä 6 tuntia aikaa. Kaikki on ihan hyvin. Onks meidän ohjaaja vaihtunut? On. Imane al-Arabi. Okei, toi on joku uusi tyyppi. Okei, tullaan tänne sit kun me ollaan saatu tämä tehtyä. Apua, kun mulla on äänet ihan sairaankovalla, me vaan huutaa täällä. Toi ainakin omistautuu tälle. Ole hauska kuvauspaikalla. Okei, älä mene sinne vielä. Hauska. Okei, puhutaan tälle. Come on. Esittänyt hauskasti. Jos mä esittänyt ole hauskasti, niin varmaan sekin käy. Mun on pakko laittaa hiljaisemmalle, koska siis jotenkin ne on tosi kova äänisiä nää simit täällä tai jotain. Noin, hei, hauska tutustua. Hauska. Kerro hauska juttu. Kerrotaan sille jotain tosi hauskaa. Niille tuli avoeuroja. Tämä oli erittäin hauskaa. Miten voi olla hauskaa joku tommonen? Toi saatiin tehtyä. Okei, nyt tulee tämä. Nyt olemme ohjaajan luona ja kerrotaan sille, että me ollaan valmiita esiintymään. Nyt lähtee. Kyllä, minä olen valmis. Ihanaa, sinähän olit nopea. Okei, täällä on ihan sikana näitä. Oh my god. Esitä juomanjakokohtaus, flirttailukohtaus, tarinankertomakohtaus. Okei, mistä me aloitetaan? Pitäisikö me aloittaa täältä? Nautin lasillinen, riskialtis. No niin, meppäs nauttimaan lasillinen. Toivottavasti sä nautit sen hyvin.
Vaikka sä, vähän pitää olla kato riskialttiita, että jos saatais niinku tota julkimojuttua silleen nopeammin. Oi, nyt näyttää kivalta. Ottuuks mä niinku tän kaa tänne tai jotain? Noniin, nyt lähtee. Zombies, Nari, Rilka! Tää musiikki. Chamala Vugrish! Kohotamme maljan. Jipsims! Jipsims! Se tais onnistuu. Ei lentänyt lasi minnekään. Hei, nyt se drone juttu toimii. Ei sitä huutokohtaus. Huuda rumia sanoja. Laitetaan nyt tällä kertaa turvallinen. Nyt tullaan vähän kiroilemaan tän naisen kaa. Kankaru, kankari. Kankaru, kankari. Noni. Draamaa. No niin, siisti. Okei, se onnistui hyvin, ilmeisesti. Kattokaa, kun toi... miksi mä sanoin toi droonis, toi kraanakamera siis. Okei, seuraavaksi flirttailee riskialtis. Oh my god, mä en saa puhua. No niin. Nyt vähän flirttaillaan, kuulkaas tolle miehelle. Riskialtisti. Oi ei, se ei tykkää. Ei, me feilattiin tää, voi ei. Ei sitä halauskohtaus. Okei, turvallinen. Toi olisi ollut niin hyvä, jos se olisi onnistunut. Sori ohjaajat, sori. Laitetaan seinät tänne. No niin, nyt ollaan turvallisia. Anteeksi tosi paljon. Toi kamera vaan menee tuohon. Toi vaan kattoo taivaalle, päästäkää mut pois täältä. Okei, seuraavaksi on tarinan kertomiskohtaus ja se on täällä. Kerrotaan riskialtis tarina. Toivotaan, että se menee hyvin. Okei. Sä sä oot hyvä karismassa. Onnistu siinä. Yes, se taisi onnistua. Me saatiin se tehtyä. Me saatiin hopeeta, ei saatu kultaa, koska tuli yksi semmonen feili juttu, mut cool. Toi oli hauskaa. Voiks me vielä niinku, täällä ei voi harjoitella kyllä enää noita. Okei, valot syttyi. Tossa on niinku, että työpäivä loppuu 15.29. Hei, tullaan tänne. Katsotaan täältä, jos mä voin kysyä tolta. Ystävällinen. Mitä tuolla luki? Purkissa. Amelia on suorittanut kaikki kohtaukset. Kuvausryhmä laittaa pillit pussiin. Me saatiin 2 kuuluisuutta. Rahasumma 2300. Pitää tuntilla vähän aikaa. Amelia on nimitty palkintoehdokkaaksi henkeä salvaavasta näyttelemistään. Katso seuraava oh my god! 19.00 pitää katsoa joku palkintoseremonia. Me saatiin ylennys. Me ollaan tilanne komedian tähti. Satoille tullut uusia koe-esiintymisiä. Okei, mitäköhän tällä kertaa siellä on? Kuin kuuli. No niin, katsotaan. Haluatko juhlia tänään? Kuka sä oot? En halua. No niin, nytten. Haluaisin tarkistaa koe-esiintymistä. Oh my god, mitä täällä on? Maailmanlopun nousu. Meillä ei ole yhtään kuntoilutasoa. Hei, sairaalaan sydän. Se voisi olla aika hyvä. Meillä on taso 5 karismassa. Ehkä me otetaan se. Eli etsimme kykyä sitämään lääkäriä. Rodisian sairaalassa muutkin kuin sydäntautilääkärit tunnustelevat nousevia sykkeitä. Tällä kaudella sulavaa käytöksissä, että lääkärit tutkivat nousevan lämmön punehtuvien poskien epidemiaa. Me mennään tonne. Torstaina, huomenna on vasta koe-esiintyminen. Se tulee sitten seuraavassa jaksossa. Mutta hetkonen, täällähän on nyt muuttunut tää pöytäkin. Mitäs ruokaa tää on? Pihvi. Omenapiirakka, pihvi ja siinä on loppunut joku ruoka. Tää on aika jännä, kun tää niinku muuttuu, tää siis koko kuvausstudiokin ehkä. Koska eihän tää tältä näyttänyt mun mielestä. Kui siistii. Koska siis täällä on niinku kaikki tämmöstä tosi hienoa. Tossa oli ennen vaan pizzaa ja kaikkea, nyt täällä on pihviä ja kaikkea. Okei, cool. Me vaan syödään täällä ilmaista ruokaa. Me ollaan vähän väsyneitä, joten me aletaan lähteä tästä kotiin vähän sisustelemaan meidän kämppää. Ja sitten lopetan tää video. Mutta tota, sä voit syödä sen sun pihvin ihan kaikessa rauhassa. Siinä on tomaattia ja salaattiakin. Erittäin hyvän näköistä.
Tää on niin hauska oikeesti. Katsotaanpas tota meidän luonnetta ihan kohta toinen toi julkisuusjuttu. Laitetaanpas Instagram-tarinaan nyt joku juttu, että nousisiko toi tosta. Please nouse. Kuvauspaikalla. Voisko... Mä tiedän, jos laitetaan uudestaan. Meillä on ihan kohta... Mä haluun sen 2000 seuraajaa. Kolla meillä nyt on? 2005! Ah, nice! Okei. Okay. Me voidaan mennä kotiin. Tai itse asiassa tosta saa kuuluisuutta. Musikaalinen kohtaus. Oh my god. Tää tekee tän täällä. Tuleeko joku kattoo tätä oikeesti? Täällä on hirveä melu. Katsotaan, mitä täällä tapahtuu. Okei. Se jatkaa sitä vielä. Teet sä sitä vielä? Ei herra jestas. Mitä ihmettä? Okei. Sitä on aika hyvä laulaa. Sä oot jo sairaan hyvä laulaa. Mitä ihmeet, Amelia? Sulla on jotain piileviä kykyjä. Okei. Vau, sinä tosiaan teit sen, Amelia. Olet iso nimi TV-sarjassa. Oh my god. Katsojakunta ei ole erityisen ihastuksissaan, mutta teit sen nimesi pidetään lopputeksteissä. Jee. Yeah. Nice. Okei. Pitäisikö meidän mennä siis kotiin nyt? Mutta siis kun mä haluaisin sitä julkisuusjuttuja. Harjoittele laulamista. Katsotaan, sä vähän harjoittelet laulamista. Oh my god. Onks te tosissanne? Mä äsken esitin hienon musikaali jonkun jutun ja nyt te ootte ihan hyvää. La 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 la. Okei. Joku sanoi, että ota näitä ruokia kotiin silloin, kun sä oot lähdössä, niin otetaan täältä nyt ruokaa. Otetaan vähän parmakinkukärit. Irin oman, no niin. Tää on hemmoteltu tää meidän simi. Okei, nyt lähdetään kotiin. Miksi tää laittaa mut tänne? Palaa kotiin. No niin, nyt lähdemme kotiin. Tää oli aika... meitä on 10 000, siis me ollaan rikkaita oikeesti. Nice. Nyt olemme kotona ja menemme suoraan tietä nukkumaan. Mut mä mietin, että mä voisin nytten tähän loppuun pikkasen sisustella. Onko se meidän drone tullut kotiin? Oh no. Kahden tuhannen drone on kadonnut. Me nähtiin se viimeksi täällä. Mä en nyt tuu käymään, mä menen nukkuun. Mä se jäi tänne! Oh my god. Laitetavaraluetteloon. Pitäis mun oikeesti tulla hakemaan se. Nyt olen erittäin väsynyt ja minun on pakko käydä hakemassa minun dronini ennen kuin joku varastaa sen niin kotiin. Minä tässä näin kipitän erittäin kauniisti, niin kuin näette. Todella hyvin osaat kävellä. Ja minun simini varmaan nukahtaa ihan juuri näillä näppäimillä, joten tehdään tämmöinen juttu, että siirrytään tänne. Tää on nyt huijaamista, mutta jos painaa shiftiä pohjassa ja klikkaa, niin pystyy tehdä, tälleen, niin kuin huomaatte. Mä käytän niissä mun adventtikalentereissakin erittäin paljon. Apua, ruuat piti laittaa jääkaappiin, mutta no, me voidaan avata tämä jääkaappi tästä. Äkkiä heitetään. Noin tonne, kun tuli pikakelaus. Eli 4 päivää! 4 päivää! Okei, okay. Nice. Viime kappaleeseen okei, joo. Noin haluu meiltä lisää kappaleita. Meillä on nyt tässä vähän kiirettä kaikkea. Laitetaan meidän simi tekee uutta kappaletta. Vaikka että mä en sit unohda. Mutta nytten ihan pikainen sisustus. Tää video on jo aika pitkä, mutta meidän on vähän pakko nyt niinku, voitais ihan siis, tää on nyt tämmönen keittiöremontti, eli me heitetään kaikki täältä pois, noin hienosti, saatiin rahaa, sit otetaan täältä, mikä näistä tasoista olisi niinku parhain. Mä tykkään tästä, mut mä en oo ihan varma, mitä värejä tässä oli.
Kaikki aina sanoo, että mä käytän tosi vähän värejä, mutta toisaalta mä haluaisin nyt ehkä jouluteemasta. Pitäisikö meidän niin kuin tehdä joku joulunvärinen keittiö nyt? Tää on itse asiassa tosi kivan näköinen, joten me voitaisiin laittaa tänne tämmöstä työtasoa, tämmöstä työtä. Olen erittäin hyvä puhumaan, niin kuin olette varmaan huomanneet. Laitan tuohon tolleen. Sitten no uuni ainakin voi tulla tänne. Meillä riittää tämmöiseen kalliiseen uuniinkin. Tästä löytyisi varmaan mustana tämä, on kivempi. Sitten pienentää meidän palovarot ja laitetaan se tohon. Sitten me tarvitaan totta kai yläkaappeja, koska nämä ovat tärkeitä. Eli tosta tommonen ainakin. Sitten katsotaan, täällä oli näitä pienempiä. Oliks nää on vähän liian isoja. Tossa on kulmakaappi. Mihinköhän meidän uuni tulee? Tarvitaanko me näin paljon tilaa täällä? Voitais myydä toi tosta. Laittaa, tai uuni, siis jääkaappi. Jääkaappi tulee mä en tiedä, mä voisin... Pitäisikö meidän laittaa ihan tämmönen? Se vähän matchaa kuitenkin, ettei ole ihan erinäköisiä. Eli sitten toi tohon. Tohon ei nyt mahu mitään isoa päälle, joten siihen tulee sitten tommonen. Ja sitten tähän itse asiassa... Eikö täällä ollut se tämmönen pääty? Päätyjuttu. Laitaas toi vähän tolleen. Itse asiassa se voi olla tuolla jossain. No se on tossa. Toi on hieno. Meillä on vielä 5 tonnia. Ihanaa. Laitetaan meille tohon liesituuletin. Kattokaa meidän hienoa muutosta. Nyt on pakko vaihtaa vähän tapettejakin, koska nämä tapetit ei sovi tänne. Eli tuntuu, että mä voisin tehdä tämmösen ratkaisun. Eli että yksin on tommos tumman harmaata. Ja sit me tarvitaan joku tyylin ehkä valkoinen sävy. Nyt tästä tulee liian tämmönen. Tänä en mä tiedä. Tää on oikeesti vaikeeta kyllä. Itseasiassa tohon vois laittaa tommos tiiliä mieluummin. Tuohon sopii paremmin tiili. Mutta no ehkä musta, koska toi lattia on ton värinen. Itseasiassa toi voi olla kokonaan tommonen. Ja sitten yksi seinä tulee valkoiseksi. Tai sit se vois olla punainen. Itse asiassa punainen olisi aika hyvä. Tää olisi aika hyvä itse asiassa. Joo, sit mä haluan tänne verhot, koska verhot tuo vähän tämmöistä lisäjuttua tänne. Ja sit ehkä voisi laittaa myös maton. Mä voisin laittaa tänne kyllä punaiset verhot, koska nyt on tulossa joulu. Niin tänne sopisi punaiset verhot jotenkin kivasti. Laitetaan punainen ja sit laitetaan täältä musta ja harmaa. Koska niin kun, näitä on tosi vaikea, siis mä en yhtään tiedä, että millaiset verhot tänne voisi laittaa. Periaatteessa tämmöiset voisi olla aika hyvät. Laitetaanpas tää koodi. Okei, nyt siinä on jonkunlaiset verhot. Mä en nyt noit hirveän hyvin saanut, mutta toi tankojuttu menee nyt leikistä tuolta vähän ylempää. Sitten mä en tiedä, ei välttämättä sovi keittiön mattoa, koska täällä ei nyt mitään hirveän hyviä mattoja mun mielestä oo. No mä en tiedä, toi ei hirveen... Mä haluan tehdä kuitenkin jotain niinku modernia, mutta mä en tiedä, että täällä ei ehkä oo sit mitään just sopivaa nytten. No en mä ehkä löydä mitään hyvää, mutta mä voisin ehkä uuden ruokapöydän vielä hommaa, joka olisi lasinen. Koska mun mielestä lasinen ruokapöytä on semmonen, joka sopii aina. Täällä oli näitä kohti kuuluisuutta pöytiin, niin mä mietin, että pitäisikö ottaa ihan joku tämmönen. Tää on kyllä hieno. Oliks tähän jotain omia penkkejä sitten? Mimmonen tää... Okay. Täällä oli ehkä niitä jotain omia penkkejä. Otetaanpas nämä värivaihtoehdot pois täältä. Mä yritän tässä Let's Plays käyttää aika paljon näitä kohtikuuluisuuden tavaroita, mutta nämä on mun mielestä aika kalliita. Tonnin penkkejä, 750. Oi vitsit, mä haluun tämmöset. Nää sopii meidän tänne. Oi vitsi, meille ei riitä näihin nyt. Ei kun riittääks. Vielä 2 penkkiä me tarvitaan. Paljon näistä tulee. Tohon. Vielä 1 penkki. Meidän on pakko saada tohon rahaa. Joku sanoi, että poistat toi väliseinä, että se on ruma, mutta mun mielestä toi on ihan hieno. Ehkä me nyt laitetaan tähän pöytä väliaikaisesti. Et siinä on nytte... Tällä hetkellä 1 tuoli puuttuu, se pitää ostaa, mutta saatiin aika hienon näköinen keittiö. Kertokaa ihmeessä, mitä mieltä olette. Tähän voisi vielä ensi jaksossa, ai niin se Roskis ja Hanna, täällä ei ole mitään muita juttuja. No ensi jaksossa, kun saadaan vähän enemmän rahaa, niin lisätään tänne asioita, koska nyt musta tuntuu, että mulle ei riitä mihinkään näihin. No Roskis on pakko ottaa, mä olisin halunnut ton, mutta
No, nyt meillä on tämmönen roskis tässä, ja täällä ei ole mitään kasveja tai semmosia, eli ne me hommataan vielä. Mä haluan tähän kultaisen hanan, koska toi kultainen sopii sitten, että se, tiettekö, se jakaantuu täällä silleen, joten tää on nyt tällainen väliaikaisesti, tää on myös tosi kiva. Pikkuhiljaa tästä meidän kodistakin alkaa muotoutua tosi kiva, tää on todella tylsä vielä täältä, niin kuin huomaatte, mutta tämä näyttää jo erittäin kotoisalta ja kivalta. Mutta me nähdään ensi videossa, toivottavasti tykkäsit tästä videosta, ensi videossa mennään sitten tonne sairaalaan sydämeen, eli mä luultavasti ehkä teen ton koeesiintymisen taas pois alta, ellei te haluu nähdä, mä en tiedä, mun mielestä on ehkä ihan kiva, että me tiedetään, että me päästään tonne ja silleen, ja taitosuosituskin on taso 5 karismassa, mut meillä on se jo yli 5, me ollaan aika hyvin kehitetty kaikkia tämmösiä taitoja, mut joo, meidän täytyisi tehdä se 5 ja lähettää sinne levyyhtiö ja kaikkea, eli homma ainakin riittää, mut me nähdään ensi videossa, toivottavasti tykkäsitte videosta, moi moi!